Syöttäessäsi kirjanpitoon tositteita, automaattiviennit, joita kutsutaan myös kirjaussäännöksi, helpottavat ja nopeuttavat tietojen tallentamista. Automaattivientiä käytetään esimerkiksi silloin, kun syötetään samanlaisia tositteita kirjanpitoon. Sen sijaan, että aina syöttäisit käsin tositteen selitykset, tilinumerot ja niin edelleen, voit napin painalluksella tehdä saman työn nopeammin. Ohessa esimerkki, miten automaattivienti luodaan ja miten sitä käytetään. Datamiken päävalikossa paina nappia kirjanpito. Syötetään esimerkiksi yksi postimaksutosite, josta tehdään automaattivienti. Syötetään tiedot. Kun tiedot on syötetty valmiiksi, painetaan nappia Käsittele automaattivientiä. Esiin tulee uusi ikkuna. Tässä esimerkissä halutaan tositteen selitys ja tilinumerot tulevan automaattisesti. Ruksataan siis kohdat tosite, tili ja vastatili. Voit toki ruksata tarpeen mukaan muitakin tietoja. Kun kohdat on valittu, valitaan valikosta Tee näistä asetelmista kokonaan uusi automaattivienti ja painetaan OK-nappia. Ohjelma palaa takaisin kirjanpidon korttiin. Huomaa, että oikeassa ylänurkassa on valikossa äsken luomamme automaattivienti. Tähän valikkoon tulevat kaikki luomasi automaattiviennit, joita voit käyttää. Kokeillaan seuraavaksi, miten automaattivientiä käytetään. Lisätään uusi tosite valitsemalla valikosta Lisää korttikohta, Lisää uusi kortti loppuun. Käsillä on uusi kortti ja klikataan valikosta kohtaa Postimaksu. Huomaa, kuinka osa tiedosta ilmaantuu kenttiin. Nyt voit syöttää muut tiedot tositteesta. Olisit voinut luoda automaattiviennin myös siten, että esim. debet- ja kreditkentät ja kustannuspaikkakenttä tallentuisi automaattisesti. Jatkossa voit luoda uusia automaattivientejä ja muuntaa jo tehtyjä. Automaattiviennit ovat käytettävissä myös, jos käsittelet kirjanpitotositteita Datamiken taulukkomuodossa. Uudella rivillä klikkaa sopivaa automaattivientiä.